tässä pari päivää aikana kertyneitä purkista harjoittamista. Pikkurasiksi ja perunoita ja nokkeja ja vähän jauhelihaa mukaan. Ja tuli tämä herneet maistu porkkinen ja sipuja ja sen heikennettävä. Aika vähän pikkinen sinne. Suolaan. Ei paljon saa laittaa. Joka tykki pannua. Ennen vanhaa alettiin. Ruoka ei saa häittää, koittaa ruskea. Jos jää, vaikka jääkoottia täyttää hyvästi seuraavana päivänä. Tässä on tämä oma paistikon eri pyttipanna. Kattore hedelmä. Rakkaus tuo lämmin koti ruoka on. Lämpöisen liekin rakkauden hellyyden. Samat kokeen otto aivan juu. Kutsunkin laadattomu rakkauden hellyyden ystävä. Rakkauden koko suu, olen teidän kiekkiä. Love me, I love you, kiss me, kiss. Love me, I love you. Rakkauden koko suu, sydämen muotoinen. Koko on tollista. Hyvä aika hävittää. Nauttia kun jää tuossa ruokaa. Tulee semmoinen, että laitan sitä ruokaa. Nauttia näin. Palaukset tuolla sisällä, sitä kantaa. Siinä teillä iso venti ruokaa. I love you, Brendan Laama. Erikoistyttipannua. Tässä on arvoista punajuurta oli kastikasta purkista, mitä lähinnä lisättyä. Maistuus varmaus lehtiin. Lami pende, I love you. Kissit, kissit, I love to meet it. Ja ruoka haluaa mitään. Että edestään raaka-aineita, niin vaan. Ja tarpuulla, ja ne otetaan tuolta pullan pukkoon. Hyvä rakkautta. Eli että tää tarpeaa. Hyvä. Tästä valmiin.